Miten sitten voin hyödyntää Creative Commonsia? Googlessa teemme näin. Haemme vaasa-aiheisia kuvia ja nyt näemme kaikenlaisilla käyttöoikeuksilla ja niitä muutetaan seuraavalla tavalla. Menemme valinnat, tarkennu, tarkennettu haku. Ja Käyttöoikeuksissa nyt ei suoriteta käyttöluvan perusteella, mutta valitsemme vapaasti käytettävissä ja jaettavissa. Ja tähän tuli valikko. Voimme kokeilla eri vaihtoehtoja. Näitä saa käyttää uudelleen epäkaupallisesti. Muistataan kuitenkin maininita tekijän oikeuksien haltion.